Sitten selääni. Anna! Anna! Lotta, anna! Anna! Hyvin! Superhieno! Hyvä, tähän näin. No vau, miten hieno. Olitpa. Kakkoselle ääni. No vau, miten... Tuo! Anna! Lotta, Anna! Hei, Anna! Mitä sä touhut siellä, Anna? Hyvä, hieno! Super taitava, tuo tähän näin! Vau, hyvin taitava tyttö! Super hieno, mitä sä siellä touhut? Hyvin. Super hieno. Olipa taitava. Hyvä. Hieno tyttö. Joo, se on hyvä. Seppo! Neloselle kaas ääni. Joo, jäppilaisena kuitenkin hiljainen. Hyvä, tuo! No vau, miten hieno. Super taitava tuo tänne. Jes, miten taitava. Olitpa hieno. Hyvä tyttö. Super hieno. Hyvä. Niin tuoksuu. Ne varmaan rillaa jos se. Siinä on se mumpi jo. Mihin sä jäit? Eikö ukko ukko siellä? Etsi ukko! Ukko! Missä ukko? No tuu tänne. Tähän on nyt niinku pakutettu homma. Kutoselle ääni! Haistaisi kyllä ihan makkaraa jo. No miten mulla on siis mun uunilenkki taskussa. Ai, mutta no minä sitten se alkoi äänikö äsken. Miten taitava! Sieltä rungon takaa. Niin. Tässä näin! Olipa hieno!